Pohjois-Kirkkonummelaisen Arja Puikkosen lastenromaani Haloo, kuuleeko kaupunki? Sai vuonna 2003 Finlandia Junior-palkinnon. Kirjassa kaupunkilaistyttö Anna joutuu vasten tahtoaan maalle. Yksinäisen bussimatkan jälkeen Annaa odottaa perillä kulttuurisokki. Tiedän paikan kamalan, maalaistalon serkkulan, Anna mielessään hyräilee ja ikävöi heti kotiin. Serkkupoika Niko on omituinen ja Annan mielestä kääpiö. Niko on allerginen eläimille, mutta hänellä on vahva tahto ja villi mielikuvitus. Hän kouluttaa 5-vuotiaasta pikkusiskostaan Iidasta itselleen koiran. Iida suostuu leikkiin, konttaa Iitu-nimisenä koirana polvet paukkojen pitkin nurmikkaa ja on melkein valmis agilitiin. Niko kertoo omistavansa myös 3 hevosta, mutta Anna ei enää usko Nikon juttuja. Anna hiukan lohduttaa tutustuminen järven takana asuviin lampisen poikiin. Maalla asuu muitakin kuin juntteja. Kaikki ei ole kuitenkaan sitä, miltä näyttää. Paljon ja pelottavaakin ehtii tapahtua ennen kuin hevosia inhoava Anna viimein tapaa Nikon hevoset. Pieni Iidakin joutuu mukaan pelottaviin asioihin ja eksyy metsään. Koira osaisi mennä kotiin, Iida ajatteli. Iitu osaisi. Minä en osaa, Iida itki. Koira nuuskuttaisi. Se haistelisi oikean polun. Varoen Iida lähti liikkeelle ja lähestyi metsän reunaa. Kotiin pääsi vain metsän läpi. Oikein mielellään hän olisi ollut Iitu, joka äkkiä löytäisi kotiin, mutta yksin ja ilman Nikoa hän ei ollut Iitu. Iidan tossunkärki osui johonkin kovaan. Maassa ruohon kätkössä oli hevosen kenkä. Hän kumartui poimimaan sen ylös. Tästä oli mennyt Nikon hevonen. Iida vilahtui, kun olisi tavannut jonkun ihan tutun. Onnellisena hän puristi kädessään rautakenkää. Iida katseli uudestaan ympärilleen. Metsän reunassa seisoi 3 hevosta nyhtämässä ruohoa. Ne olivat varmaan juuri äsken tulleet metsästä. Iida käveli hevosia kohti, eikä pelännyt ollenkaan. Ne näyttivät ystävällisiltä ja rauhallisilta. Thank you.